Joo, tässä taas. No, jälkiviisaus on kai parasta viisautta. Tässä on nyt Saksassa on alkanut niin kuin tämä entisten liittokanslereiden tekojen niin kuin arviointi sinänsä. Perintö on alkanut puhuttaa Saksassa, niin kuin Angela Merkelin tilanne tässä vaiheessa. Kuulemma itse asiassa joidenkin mukaan on äskettäin joutunut rahapussi varastettiin, vaikka oli henkivartija mukana. Jaa. Eli rikosilmoitus tuli. No, saadaankohan poliittisia päättäjiä vastuuseen, niin kuin tämä Merkelin huonot päätökset niin kuin tästä Venäjän riippuvuudesta, energiariippuvuudesta erityisesti. Niinistö ja Heinäluoma seurasi sitä samaa Suomessa ja puolusteli Merkelin päätöksellä. Eli tässä tapauksessa huonot päätökset kostautu pahasti. Ja, eli Saksassa tämä arviointi on ruvettu tekemään uudestaan. Eli on nähty, että tämä oli katastrofaalinen päätös ja teota. Eli armeijan alasajo ja Venäjän riippuvuus. No, nyt on kai Saksa yrittänyt epätoivoisesti korjata tätä tilannetta, mutta se ydinvoimalat oli ajettu alas tämän vuoden aikana, ne olisi kai sulettu kokonaan, että sitä ei ole helppoa kääntää. Jos ne nyt pystyy kääntämään, onko poliittisesti vaikeaa sinänsä. Vähän niin kuin Suomessa turvepäätös tässä vaiheessa. Saa nähdä, että kääntyykö se tässä vaiheessa äkisti takaisin. Eli tässä tilanteessa nyt ollaan. Ja tässähän oli aika hauska juttu, tai no aika karmea, että tässä oli Saksan entisen liittokanslerin Söderin niin kuin henkilökunta eros, koska hän oli eikä niin pahasti tuominut Venäjää ja hän oli tätä kaasuputkijuttua ajanut aika vahvasti sinänsä, hyvin vahvasti läpi sinänsä, että tämä Nord Stream 2, no nyt se julistautui konkurssi. Siinä meni hyvin raha myös Suomelta sinänsä Fortumilta aika mukavasti. Voidaan kiittää Lipposta ja Heinäluomaa kanssa tästä sinänsä. No, tämä on nyt tilanne. Nyt nähdään tämä oikeammin, mitä politiikan päätökset, mitä ne tulee. Ja toivotaan, että meidän entisiä poliitikkoja saataisiin vastuuseen tästä teosta sinänsä. Muuten kuin poliittisesti sinänsä. Niin kuin mietin, onkohan Ahon rahat missä vaarassa tai muuta vastaavaa, epäilen vahvasti. Tai Lipposen niin kuin tulot tästä, niin eikä kannattaisi vähän katsoa, että läppasko se vähän miten ja mitkä sen yhteydet on oikeasti. Heinäluomasta nyt puhumattakaan. Mutta eiköhän ne ole aika hyvin suojannut tämän tilanteensa, että en usko, että mitään voi tulla. Niillä on välitysfirmoja ja muita uhrilaipaita, joita heittää niin kuin tielle tässä vaiheessa. Että ne on kyllä varmasti suojannut hyvin tämän niin kuin sellustansa tältä osalta. Mutta ainakin nyt Saksassakin tämä seuraukset on alkanut. Ja mua oikeasti kiinnostaa, jos Saksassa saadaan niin kuin entiset liittokanslerit Merkel ja Söder niin kuin kunnolla vastuuseen, tai niiden perintö sinänsä, että tämä on nyt se tilanne, niin seuraako Suomi tässä tapauksessa Saksan esimerkkiä? Yleensä se on aina vähän seuraillut tässä vaiheessa, hyvässä, pahassa ja rumassa, niin kuin nyt on käynyt selville. Mutta katsotaan nyt. Eikä Saksa näyttää esimerkkiä. Puolustusbudjettia nostettiin siellä merkittävästi. Eikä se nostetaan Suomessakin. Ja koitetaan lopultakin päästä energiaomavaraiseksi sinänsä. Voisi olla toivottavaa, että Suomi niin kuin tekisi vähän omia päätöksiä, eikä yrittäisi aina kopioida Saksan päättäjä, kun siellä on se massa ja merkit, joten mennään mukaan. Tehdään sen mukana, niin hei, ne kuuntelee meitä, me ollaan samaa mieltä teidän kanssa, niin silloin näytetään hyvältä, kato kun on. No, kai tämä on inhimillistä tietyllä tavalla. Mennään sen vahvemman mukaan. Ja no, nyt on menty aikamoiseen sotkuun niiden kanssa. Katsotaan, minkälainen jälkipyykki Saksassa tulee ja minkälaiset seuraukset sillä on Suomeen tässä vaiheessa. Ehkä ne sais poliitikkoja siellä vähän vastuuseen, niin kuin kunnolla. Ja sitten joutuisi Suomessakin vähän pohtimaan tätä asiaa. Tässä kaikki. Jatkoja.